ladies and gentlemen. Hyvät naiset ja herrat. We have an unanimous decision. Meillä on yksimielinen tuomio. The judges first to fight as follows. Tuomaritaustalla seuraavasti Jere Kannonen, 99-91, 99-91, Santeri Kannonen, 100-90-190, Esa Lehtosaari, 191-191, for the winner, voittaja on Juha Haapaja! Juha, mieletön matsi takana, mieletön yleisö, mieletön tunnelma. Nyt tuoreet fiiliset tästä voitosta. No joo, ensinnäkin kiitos kaikille, koko isolle porukalle. Yksi hurraa huuto koko jengille. Hurraa! Kiitoksia tosi paljon ja toivottavasti suomalainen jatkoa tänne seinälle. Kiitos Kalle Keskinen ja Pekka Mäki, että toitte tämän hienon tapahtuman tänne seinälle. Kiitos. Hey! Katarina, you're a fool for a girl. You're a fool for a girl.
Ei, ja kyllä se alkaa pikkuhiljaa tämä ilta olla tässä, joten kiitoksia vielä kerran Live on Live Promotionsille P3 Boxing.